pois. Kovasti kaivanut kaveriksi, yhden yletystäväksi, sillan soiton säveltäjäksi, luulen tuiman taittajaksi. Liikut ja pajat villoon, Paaveilla ja Paulikusta.
rakkaammin tekniikoissa. Kaikkein ja nyt takia haluaisinkin tähän vuoron käydään sellaisia minun viihdyttäviä puheita. Otat sieltä videoa. Ja meille kaikille tulee sellaisia aikoja, että me ei ole parhaimmillaan. Sellaisia aikoja, että meillä on joku kriisi päällä tai meillä on vaikeita ja meitä on ehkä hirveän vaikea ymmärtää. Haluaisin muistuttaa teille sitä, että silloin kun se toinen vaikuttaa sellaiselta, että miksi ikinä tuohon ihaskuille. Se on niin tyyppi, se ei ole mitään hyvää, se on niin rumaa. Se on kaikki noin, että se ei ole nimenomaan yhtään. Niin kelaa vähän taaksepäin. Ja mietin niitä piirteitä, minkä sinä silloin harrastut ja rakastut ja tuossa ihmisessä. Mietin niitä kaikkia hyviä piirteitä. Ja ajattelin, että enhän sinä itsekään haluaisi, että sinua arvosteltaisiin sen perusteella, kun sinä olet kaikista huonoimmissa. Koska se voi itse kukin tietää, että se ei ole aina niin mukavaa katsottavaa. Otetaan toisemme anteeksi. Ja käydään asettaa sitä rimaa meidän korkealle. Eli se toinen ei kanssa enää loukata sitä yli. Vaan yrittäkää tosiaan olla tosiaan armollisia ja uskoa sille asioihin. Ja haluan sanoa teidän avioliiton vaikeita asioita. Tervetuloa vuoden kylään. No niin, seuraavana meillä on vuorossa tyttöjen polttarivideo